Voi tuska ja ahdistus. Tiedättekö mikä tuska? No semmonen tuska, että mä luulen, että mulla on korona. Jee. Nimittäin isännällä on. Isännällä on korona ja mulla nyt alkaa vähän samantyyppisiä oireita. Mulla on kurkkuun karheena ja vähän saa yskähdellä ja korvat soi ja muuta tällaista kivaa. En tiedä, onko lämpöä. Lämpöä en oo kattonut. Äsken paleli ja äsken oli kuuma ja nyt taas vähän palelee ja nyt meinaa väsyttää. Semmosta. Isäntä nyt lähti hakemaan lisää koronatestejä. Mä en oo semmoista vielä tehnyt. Et varmaan tossa iltasella teen. Niin katsotaan sitten, että osuuks mun diagnoosi nyt sitten oikeeseen. Mutta kyllä tympäseen menee kaikki siis suunnitelmat. Kaikki lomasuunnitelmat nyt uusiksi. Meidän piti käydä Korkeasaaressa, no ei olla vissiin menossa ainakaan nyt. Porukoilla piti käydä, no ei olla menossa ainakaan nyt. Et kyllä tää taitaa nyt kuulkaa aika lailla olla game over tämän kesäloman kanssa. Ja sitten tota noin niin. Samoin sen mun juoksuohjelman kanssa, että ei tarvinnut juosta vähän aikaa. Voi voi, no ei voi mitään. Tällä sitä nyt vaan me. Tökätäis tommonen tonne kärsään. Mä nukuin äsken. Mä en tiedä kauan, mä nukuin. Olisiko mä tunnin verran nukunut? Niin. Nyt on semmoinen hauska äänsärki, että mulla on koko naama kipeä. Jee. Mutta ei siinä. Katsotaan, mitä tää sanoo. Ehkä tää versio on nyt semmonen, minkä isäntä kävi kaappaamassa tuota ihan apteekin puolelta. Ja. Niin, onko tässä sellaisen paikkaa, mikä tässä on tökätty ja tuo tikku? Ei vissi. Mutta, anyway. Teemme nyt sitten koronatestin. Eli täältä nyt löytyy niinku, täältä testilätkä. Sitten siinä on toi liuos. Ja sitten täältä pitäisi löytyä vielä tää tikku, mikä tökätään kärsää. Elikkä tässä nyt on siis tämmönen kummallinen ohjeistus. Elikkä ensin näin hienosti. Ja sitten. Täällä on tää tikku. Otetaan tikku. We are taking a tikku. Ja tämä nyt saa auki. Ei mennä sen auki. Kissakaan. Pyrkiä nenä. Näin. Voilà. Meillä on tikku. Sitten me otetaan tikku. Se on tämmösen tavaltaan. Ja kissa vai joku hätä. Tätä pyöritellään nokas silleen sopiva aikaa. Okei, kukaan luulutaan tätä nyt kuule. Kaikki. Vaka, se ei saa kerkutata. Noi. Tämä tikku tänne uutospulloon. Niin, siitä mulla on aina vaan hätä. Mikä hätä sulla nyt on? Kissan rapsuttelu kuuluu sitten näkään koronatestin tekemiseen. Tällaisenkin kissan, mikä ei yleensä halua olla niinku liki maillakaan sylis. Niin. Tämä itse tästä soveltuu maallikolle, tiedätte nyt sitten. Niin Hilmu, soveltuu maallikolle. Otetaan stikku pois, pannaan stikku tänne. Sitten me otetaan tuo uutopulla. Näin, täällä nyt pitäisi olla. Pitäisi meillä olla sitä töhköä. Testiliuska. Sitten me avataan tää purkkiloinen noin. Sitten se on tuo S-ruutu, mikä se pitää vissiin laittaa.
kaksi pisaraa. Sinne saattoi mennä kolme. Oho. No, sit me odotellaan vartin verran. No, vielä ei saatu ainakaan osumaan, mutta tehdään huomenna uusi testi, niin eiköhän se siitä sitten tule. Meillä on täällä tämmönen lohtuherkku. Vesmelonia. Ei kun siis hunajamelonia. Nämnäm. Ja vaihtoehtoisesti kissaruokaa. Mä luulen, että kissa saa pitää kyllä ihan ruokansa. Semmosta. Ja mulla kuumemittari tököttää tos mun kainalossa. Mä ajattelin, että mä katson, että onks mulla lämpöä. 37 oli tos jonkun aikaa sitten. Mutta ainakin se äskeisen heikoimiskohtauksen tai siis hikoamiskohtauksesta päätellen, niin veikkaan, että nyt ei pitäisi kauheasti olla. Et äsken puskasi semmonen kunnon tuska hiki päälle, niin veikkaan, että nyt ei oo. Mutta katsotaan, mikä on nyt sitten tilanne huomenna, että mä en viitti tässä hirveästi höpöttää enempää, kun musta tuntuu, että mulla lähtee pian äänikin. Niin katsotaan, mitä koronatesti sanoo huomenna. Hola! Tervetuloa meidän kanavalle. Ja tällä kertaa, kuulkaa, pääsette sairastupaan. Eli meillä isäntä sai korona ensin. Hänellä tuli ihan positiivinen testiviivakin ja näin poispäin. Ja mä ajattelin, että mä en sitä taisi. Mutta tässä sitä ollaan. Aamulla 38,5 kuumetta. Tai lämpöä kuumetta, mitä se nyt ikinä sitten onkaan. Ja. No, nyt mä sitten kattelen täällä varmaan Netflixiä myöhän veikkaan. Pientä yskimistä. Nokka rupeaa olemaan tukossa. Ja aivan niin kuin selkänsä saanut olo, että eilen oli vielä vasta sillä, että oli pikkusen lämpö ja joka paikkaan koski, mihin pystyy. Mut pää oli silleen, että naamaa myötä kipiä, niin kuin se on nytkin. Ja nyt rupeaa menee vähän nokkatukkoa. Et mä nukuin 12 asti, 12:30 asti. Kello on siis nyt 1:30. Et mä oon just silleen herännyt. No tai siis sanotaan, että herännyt vähän on tukka pystyssä. Ja mä meinasin, että mä teen varmaan toisen koronatestin tässä nyt sitten. Jaakka nyt jaksan. Niin katsotaan, saadaanko me viiva. Sitten Mirkunkin kanssa on vielä vähän ongelmia. Et se on ruvunut taas pissiin matolle. Ja me käytiin sen, tai siis ei käyty sen kanssa, vaan mä varasin siellä uuden ajan. Et ne ultrataan ne virtsarakot ja munuaiset sun muuta, niin sitten 15. elokuuta. Mut se menee aika pitkälle, että mä toivon, että ongelma poistuu ennen sitä. Että ei tarvitsis siivoskella näitä pissejä sitten täältä ympäri lattioita niin koko ajan. Että se on toistuvasti tehnyt se monen aamuna. Että vähän kieltämättä meillä on huumori tai loppua sen kanssa. Varsinkin kun sä herät 5 aamulla siihen ja sulla on niin tolkuttoman kylmä, sä vapisat. Sulla nousee kuume horkalla, niin kiva ruveta siivoa sitä kissan kusta pois sitten sitä lattialta. Mutta ei voi mitään. Toinen on kipeä toista päästä ja toinen toista päästä. Että ei tässä nyt aata. Mutta. Mutta ei tässä. Katsotaan, mitä se koronan testi sanoo. Et silleen niin kuin ohuista kyllä harmittaa, kun kuku menee kaikki. Onks mulla mikrofoni päällä? Menee kaikki lomasuunnitelma nyt uusiksi. Et ei tässä voi mihinkään Korkeasaareen lähteä, eikä porukoille, eikä mihinkään. Et täytyy nyt vaan kiipristellä kotona. Vähän näyttäisi, että toi ei vieläkään näy tuossa koronatestistä homma. Tai se mitään, kyllä se varmaan huomenna näkyy. Koska ei tää nyt oikein mitään muutakaan voi olla, kun isäntä sai positiivisen. Ai taivas. Olisi nyt tietysti ilman tätäkin pärjännyt. En nyt ole tästä kauhean innoissa. Älkää ihmetellä, jos multa ei tule videota nyt sitten. Että en nyt tiedä, että minkälaisia kuntoa tässä nyt sitten mahtaa mennä. Sada. Mutta semmoinen pikapäivitys nyt, että mitä täällä on menossa.
että semmoinen. No, nyt kun tää on tässä aikansa tekeytynyt, niin siinä on tosi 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 haalea viiva. Ollaan just heräsin. Mä oon vetänyt siis 14 tuntia unia uppaan tässä nyt viime yönä. Aamulla oli 38,4 astetta ja 38,6 ja nyt oli 37,5. Ja kello on nyt kohta 12, niin pitää vissiin mennä keittää kahvia ja syödä jotain. Pääsis tässä niinku elämän alkuun tänä päivänä. Ei nyt mikään kauhean hohdokas olo kyllä on vieläkään, mutta jos mä teen tästä, ääni ainakin meinaa lähteä saman tien. Et ei varmaan videota kauheasti kyllä tänään tehdä. En tykkää. No, hengissä ollaan. Suurin piirtein kävin pesulla, niin kuin kuvasta saattaa näkyä. Ja no, aamu palaa kautta tässä brunssiosasta otan nyt itselläni yritän väsätä, eli ruisleipää. Ihan perus basicia ja itse tehtyjä kurkkuja ja sit mulla tämmönen herkku vuohenjuusto. Toivotaan, että on vielä hengissä. Se on ollut 13 päivä vissiin päivää. Tää oli ale juttuja, mutta näyttäisi ainakin siltä, että ei tätä vielä mikään vaivaa. Se on tää auki. Siis voimia ei ole minkäänlaisia. Ei siis niinku nada. Ja yskä. Arvatenkin yskä. Heikkua tuohon päälle, jos tää vaikka auttais tossa parantumisessa. Semmonen pöpö, että mä mietin, että jos tää on se lievä versio, niin minkälainen se on se pahempi versio. En, henkilökohtaisesti en halua sitä kokea, että kyllä niin. Jos et halua tällaista 39 asteen kuumetta ja tiskirättinä oleilua niin kuin silleen viikoksi, niin käytä maskia. Ihan hyvä. Nimittäin mäkin olen aika varma, että jos sitä vaan olisi käyttänyt, niin ei olisi muuten tullut. Et kun tilanne on nyt tämä, mikä on, niin ei me nyt vaan niinku voida elää niinku ikään kuin normaalisti. Et ihan niinku mitään ei olisi, kun nythän vissiin koronalukemat on melkoisia. Et just mun tatskajan kanssa juteltiin, niin hän oli ollut viime viikolla ja häneltä peruu koko ajan asiakkaita. Että tosi kiva noin niin yksityisyrittäjienkin puolesta tää homma. Let's silvii siihen, mutta ei voi mitään. Ei voi mitään, meni jo. Joo, ei oo kyllä kauhean ehkä fiilis tällä hetkellä, mutta koitetaan selviytyä. Mut nyt ei tosiaan ollut 37,5 enää lämpöä, että sentään joku asia nyt menee eteenpäin. Mutta nyt näin syö. Meidän oli tarkoitus tehdä hampurilaisia tässä viikonloppuna. Mutta tää nyt suunnitelma vähän muuttu. Isän takia hakee meille pastavärkit ja ihan kurkkaa. Pastaa ja jauhelihan soossilta nyt sitten. Et vieläkään ei ole silleen mikään hirveän hohdokas olo. Mut lämpö pyörii siinä 37,5 tienoilla. Ja. No, minkälaista ruokahaluahan mulla ei ole. Mä nyt vaan pakko ruoki itteeni, että sais vähän forcea tonne kroppaan. Kuten todettua, niin olo on niinku märällä tiskiratilla, että semmoista ihanaa. No, nyt mä saatiin safkattua. Isäntä meni järjestää tällaista kissaestojärjestelmää tonne, tai sanoks mä oikein, järjestämään kissanestojärjestelmää tonne pihalle. Elikkä sinne tulee siis tämmöisellä velcro-nauhalla kiinni tommosia, I'll show you. Tämmösiä siis lintu
piikki hässäkö, että tässä on siis kaksi kappaletta sellaista. Eikä näillä yleensä estetään lintuja hillumasta ikkunoilla kaupunkialueella, niin me estetään täällä kissoja hillumasta meidän ikkunalla. Kun tossa on toi meidän kissaverkko, mut siinä on semmonen ongelma, että ne kissat kumminkin menee kipeämään siihen verkon edustalle ja mä pelkään, että ne putoo siitä. Hilmu kerran meinaskin pudota. Onneksi oli se verkko, mutta silti niin laitetaan nyt tämmöset siihen sitten, että ne ei mene kiikkumaan siihen sitten enää. Että semmonen päivän homma. Että toivotaan, että toi nyt auttaa tosiaan siihen, että ne ei hilluskele tuolla ikkunan pokalla. Tää päivä nyt sit menee aika tiukasti Netflixin kanssa. Mä oon kattonut Witcheria. Ja mä luulen, että isännän kanssa katsotaan nyt sitten sellaista kuin Expanse. Se on sit tämmönen, Expanse on semmonen niin kuin avaruussarja. Hän on sen kattonut, mä en oo kattonut. Ja se löytyy nyt sitten Amazon Primesta. Niin otettiin Amazon Prime 30 päiväksi nyt sitten ilmoitteeksi, niin saadaan katsoa se Expanse. Että nyt sairastellessa oikein hyvä nyt sitten sarjamaratonat. Et eilen mä katsoin tosiaan sitä Witcheria, eli Witcherihan on siis tämmönen, mikä, miksikä sen nyt voi sanoa, noituri. Se ei ole noita, vaan noituri. Se on ihan tokseen hyvännäköinen. Hyvännäköinen ukkeli siinä näyttää niinku veistoksella suurimman osa aikaa, niin semmoista nyt tuli sitten eilen katsottua. No nyt kun kissan estojärjestelmä on asennettu. Nyt on kissan, että järjestelmä on se hyvin pian pelaaksi vai ei. Kyllä mä luulen, että Hilmu menee sinne hillumaan kuule hyvin pian. Semmonen ehto meillä nyt sitten tässä tulossa. Ei tässä varmaan kuulkaa sen kummempia. Että katsotaan huomenna, mikä nyt sitten on kullakin tässä kondissa. Et Lauri onneksi toi nyt sitten lohtujäätelöä meille, niin saadaan sitä sitten tossa mahdollisesti sitten iltasella vähän heekutella. Semmosta. Mut pysykäähän työ muut terveenä. Älkää ottako koronaa. Kantsii pestä käsiä, käyttää maskia, käyttää käsidesiä. Oma järjen käyttö on yhä edelleen sallittua. Et ei käy niinku meille. Mutta eipähän tässä. Me nähdään kukaan ensi videolla ja moikku!